porrasta Ghanassa. Meillä on tänne nosturi käytössä, punapaitainen nosturi, itse asiassa on turvaliivi. Ja komentokielenä on tietysti englanti, se on puheohjattu nosturi. Nyt se on sen oppiva kone, koska I'm making some video. Okay. Se on puheoppiva nosturi. Ja se niin kun huomaa, kun se muutaman kerran on tehnyt, niin sit se jo älyää itsekin, mitä tehdään. Tonne niitä vedetään. En mä tiedä yhtään näkyykö tää tässä kuvassa. Noin, tuli vähän hutki. Noin, sinne meni porras. Seuraava porras on tässä lähdössä. Noin. Että semmoista porrasta täällä Ghanassa. Ja koukku tulee alas. Noin. Sitten on ripeämpi paluuliike.